Niin, tässä oli se, oltiin Otepään leirillä tuossa kesäkuussa ja jos pojat teki, oliko se muistaakseni 11 000 punnerusta niin kuin aamulenkkien yhteydessä, niin sitten minä kuitenkin hieksi hypätään matolle ja sitten meidän välillä on semmoinen oma pieni haaste, mistä ei puhuta, mutta tavallaan tää on näitä poikien kanssa tämmönen näin, että vähän pistettiin omakin roppaalikkoon ja nyt kohtaan se näkee, että olisiko pitänyt. Jari Hiekkavirta. No, sun piti olla mukana tässä haasteessa, mutta Pikkulinnut laulaa, että näin ei oo. Ei oo. Miksi? No, tuli aivokalvon tulehdus. Oot sä oikeesti kipeä? On ollut oikeesti kipeä. Mutta ihan niinku terveydellisistä syistä niin siirretään pari päivää testiin. Mutta kuitenkin tuut tekemään tämän. Ilman muuta. Kumpi voittaa? Mä kuismaan luotan tässä kohtaa. Minkä takia? Jaa. Vähän vaikuttaa siltä, että sä oot ottanut reenata kyllä. Kukkonen ei oo kyllä tehnyt mitään, mutta kun naarannut meille. 4,4. 4,4. Pelkkä tuhmu. Yllättävä timmissä täällä. No vetää sisäänpäin maahan. Mutta ei se nahka sinne. Pystyykö se ratata rasvakerrostakin vetää sisään? 11. Tästä joku nelinumero, niin kukataan tätä. 30, 45, 2. Ja tekee 18,5. Työtä jäljellä. Mihin? Niin, mutta Jos siihen 7. eihän se olisi tuplaantunut. Sulla kun sieltä 4,2 lähetään. Niin. Ei varmaan noita tarvinnut pohkeen tiloja. Ei Mikä siinä oli ongelma? Vatsalihakset pojalla niin hyvässä kunnossa, että ei mahtunut ympäri. Meillähän on Antilla nykyään leposykekseen se alle meidän. Äkkiä tulee toseen. Lähti 18 vielä, ettei mitään. Yhtäkkiä pompas ventilaation 210. Oli aika semmonen odotetunlainen, että hyvin nämä ensimmäiset 15 minuuttia ihan mukavasti, ettei ollut mitään ongelmia, mutta tässä nyt 5 vuoteen tämmöisiä maksimaalisia harjoitteita tullut, niin se näkyy sitten tuolla lopussa, että hyvin äkkiä tulee se noote ja sitten siinä 20 minuutin jälkeen, että ei niin vaan riitä se yläpää siellä, että pitäisi tehdä niitä hapeuttoreenejä enemmän. Niin se on ihan valmistautumiskysymys, että ei ollut valmistautuminen ihan onnistunut tähän kisaan. No mitäs sä veikkaat? Pystyykö Kukkonen päihittämään tuossa tuloksessa? Kyllä mä veikkaan, että se Kukkonen pystyy kyllä. Se on just siinä, että se sekunnin pari siihen eteen varmaan vetää, että sit se pysähtyy. Mutta kyllähän se väkisellä, kun se tietää jo, että paljon pitää mennä. Niin just. Sehän menee sen 2-2. Jos ei mene, niin ei se mitään haittaa. Mä jään 27. Myönnätkö mokas vai olitko siinä siitä? Joo, no niin. Mattola. Nyt tähän väliin laitetaan sitten. Nyt näyttää hyvältä. Kaikki Petteri! Taitaa olla itse Joutsen. Kyllä.
Meneekö kuiden ohi? Ei. Heittämään. Yli tulee 153 ventilaatio. Happi 3,82. 22 täynnä. Vielä menee 2-3 ajosta. 40 sekkaa 60 työhön. Kuormaa 1,40. Se vielä menee. Puolitoista minuuttia. No niin, ja Sarporanta seuraava. Helposti menisi. 23 minuuttia, että hei. Joo, se oli ihan psyykkisen edun takia tiesi paljon kuin veti. Muuta sulla aika sama. Että perästä aloitteella oli etu. Ei se pahasti ole se. Jotakin on tullut väärin tehtyä eilen tai toissa päivänä. Joo, kiis oli tää niinku aika perkeleellinen koitos.